ja hyvää iltaa, hyvät huomenta luomen katselijat siellä omien vastaan ottimien ääressä. Täällä jälleen teidän huippusuosittu journalisti, toimittajanne Lema Taukkio. No niin, ja kuten huomaatte, me olemme tulleet piirretyistä juuri äsken ja hetken kuluttua kenties menemme jälleen muihin aiheisiin. Nyt aion, kun palautetta sanakäytössä on paljon tullut ja sen karsimista pois, eihän mä ole siitä päässyt vieläkään, mutta sen sijaan hetken aion kompensoida tätä sanan poistamista, aion kokeilla, jättää kokonaan välistä pois ja käyttää käsiä, koska impulsiivisen ja terveisin ajankohtaisessa toimittajan vakuuttavuutta lisää se, että käsiä käytetään hyvin paljon. Näin. Esimerkiksi, jos aion puhua teille, käytän käsiä teidän suuntaan. Jos aion puhua oikealla puolella, niin mulkulle, joka on joku poliittinen epäkeä henkilö, puhun hänen suuntaansa tällä tavalla viittomalla näin. Ja jos hän istuu vasemmalla puolella, niin ennen piirrettyihin menemistä, erehdin hänen suuntaansa. Pohtivaa, eli tällaista niin sanottua pohtivaa journalismia edustavat mietiskelevät käsien eleet, kuten esimerkiksi poskelle laittaminen. Paran sänki, joka ulottuu melkeistä silmään asti, joutuu silloin hieman peitetyksi, mutta ei se haittaa. Näkyyhän se miehekkyys eräänlaisena platonisena viisautena. Ja silmälasien käyttöä tehostetaan laittamalla ne kärsälle aina silloin, kun pitää katsella käsiä, kun ne tässä lähellä heiluvat. No niin, ja nyt seuraavaksi, paitsi että on tullut palautetta siitä, että katsojat sanovat, että ettehän te minnekään mene siitä seuraavaan aiheeseen tai piirrettyihin, niin sanon, että jos emme mene piirrettyihin, vaan piirretyt alkavat tulla tuolta, tai mistä ne nyt alkavatkaan tulla, niin sanon, että voi kai sentään toimittaja ainakin tämän pätkän jälkeen mennä esimerkiksi vessaan, eli siis paskantamaan. Noin. Ja tämän seuraavan aiheen jälkeen aion puhua torvista. Jarkko Hieronymus Rantanen, ole hyvä. Hep. Hep. Ja heti kun olet valmis, niin voit aloittaa tämän vapaa-valintaisen tehtäväsi. Siinä Simpauttaja-elokuvassa, niin oli hyvä se pätkäkö se tuli siihen kylään. Simpauttaja. Nuorempi kaveri sanoi, että näin on se Simpauttaja. Niin se sanoi näin, että en, vaan maailman paras käsillään seisova renki. Ojo, ojo! Potentiaalia löytyy. Tähän asti lumoavaa. Niin ja sitten? Niin. Mä vaat aina mitään ideaa, olisiko se? Siis, oliko siinä nyt kaikki? Siis no, näitähän voi hyödyntää tämmöisiä ideoita, ne on paljon, näitä on. Oliko siinä nyt kaikki? Miksi ette jatka, hyvä ihminen? Tää on. Kiitos. Ai. Jarkko, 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 Jarkko. Huhistava kansanomaista. Kerta kaikkiaan potentiaalinen tapaus. Näittekö mikä juurevuus? Nimenomaan. Sitä aitoa kainuulaisuutta, jota meidän teatteri kaipaa. Sitä se oli. Tätä minä juuri olen kaikki nämä vuodet penännyt. Pelkkää plussaa. Kuoppala eläkkeelle. Kuoppala eläkkeelle. Mitä jos poikkeaisimme säännöistä, ottaisimme hänet suoraan tällä puheella ykkösvaiheesta kouluun? Kyllä minulle passaa. Minulle varma nakki, mikä varma nakki. Niin on. Kyllä. Kahvi. Joo, kiitos. Kiitos.
Tähän lähtien ja Göteborgin kyllä ne varmempi leitä. Hölmöjä hommia. Kukkaa tosissaan, muuten katsomaan. Perkki. Alright folks, tervetuloa takaisin pienen breakin jälkeen takaisin tänne meidän nuoriso-ohjelman pariin. Tässä on Lörpsy ja Kepa ja Lörpsy. Kuulkaa, nyt me olemme täällä kadulla jälleen. Meillä on täällä erittäin huisit aiheet. Heti kun me vaan joku saadaan kiinni, täältä kadulta me aiotaan puuttua päivän polttaviin kysymyksiin. Niillä on televisio, tämmönen oikein ruutu täällä, no mukava. Tässä onkin heti kun käskystä tuli meille tässä tällainen kadun mies. Käy nyt tonne päin vilkus kääntää. Vaikka sä oot noin vanha, varmaan 30 täyttänyt käärä. Oonhan minä jo monta kertaa. Alright, ja nyt nuoret folks, jotta emme turhaa sanat sekoa jotenkin, kieli vähän tönkkönä, sen verran pakkanen täällä. Niin se mä voin kysyä, että nyt kun me ollaan saatu tämmönen vanha muumio tänne, niin kysytään sit vähän mitä mieltä. Ohjelmaa, että saa Junkkarisen Erkkiä siihen ohjelmaan. Kuka se on? Sehän nyt kyllä kaikki tietää Junkkarisen Ruusujen Hopiamaljassa, niin ois se kiva äitin kanssa vielä tanssahtaa. Humpat siinä ja kuule tämä Reijo Kallio on minun serkkupoika. Voi jumala, siis nyt täytyy sanoa, että siis jos puhutaan nuoruus ja hulluus, niin kyllä toi on siis, täytyy sanoa, että jos 30 täyttää ja ihminen tulee tollaista. Mä en halua elää niin vanhaksi, tiedättekö te, että mä tuun tollaiseksi Samarin sarkofaagiksi tai muumio. Kalliit vehke, komiat kamerat on pojilla. Ei lähde vetää siitä, tää menee piloille koko blokki. Nuorten ohjelma. Joo. Ei sitä tarvi, kun paina vittun saatanan kääpä tai saat pahkulaas. Mene, pidä tuota vähän aikaa ja puhu. Nyt ei kuvata tätä kuvaa vaan just oikein. Sieltä se saa turpansa. Ihan oikein, otetaan ääni. Okei, ei siinä sen kummempaa nyt päästiin eroon. Joo, se lähti toi kyrpä omille teilleen. No niin, ja nyt pienen breakin jälkeen taas. Sama kanava, stay tuned. Meillä on erittäin mielenkiintoinen ja syvällinen aihe. Simo Rantalainen potkaisee itseään selkään. No, mitäs tämä meidän kettupoika täällä? No itäs tässä. Täällä on hirveän hiljasta. Miten se on selitettävissä? Autotehdas eikä täällä ristin sielua näkynyt 3 viikkoa. No tämähän on ollut, kuulkaa, jo 3 vuotta suljettu koko tehdas. Jaha, no se selvittää kyllä tietysti paljon. Haluatte sitten kuulla suurimman artikkelin, johon allekirjoittanut on räppässä vitteensä aploilla kiinni? No niin kerron kuitenkin tässä joutessani, kun ei mulla muutakaan kiirettää, koska ummetus vaivaa ja mulla on nimestä tullut tämmönen karhuntappi persiisi. Ei kiinnosta. Suurin artikkeli oli Ruotsin laiva Mariella. Siinä mä roikuin vesirajassa, kun ne hihnat petti ja en mä päässyt sitä ylös enkä alas. Se oli melkoinen vedenkäynti, niin siinä sai olla kylmissään. Siinä vaiheessa, kun mentiin Tukholman satamaan, niin sehän parkkeeraa, tiedättekö, kun niin siinä on niitä semmosia autorenkaita laitettu, ettei se kolhinnut se hieno kylki, niin se laiva massallaan tumppas mut sinne autorenkaan sisään. Oho, siellä oli jumissa. Mulla voisin näyttää, paitsi että mä nyt kyllä voin, mutta mulla on selässä lukee vieläkin Goodyear väärinpäin. Semmoset painaumat jäi siihen. Mä tulin sieltä kävellen sitten kotiin, kun lopulta pääsin sieltä. Siitä mulla on nää selkävaivat tullut ja ääni muuttui tämmöiseksi. Mulla oli ennen matala kaunis ääni, mutta toi kurkku vääntyi siinä jotenkin, kun se oli pikkuauton rengas. Onks täällä ketään? Ja nyt ei täällä oo ketään. Olisivat voineet ottaa siitä renkaasta venttiilin pois, nimittäin se meni mulle yhteen ratkaisevaan paikkaan ja se on nyt tukossa ja sitä avainta odotellessa. No. Seuraavan kerran, jos mä kahlitsisin itseni karhuun, ja nyt kanteen kukke miettiä tarkkaan karhuun, se on väkivahva eläin, se olisi liian kovaa kyytiä. Ja nyt mä tiedän.
kun ei tullut naurulle loppua. Hyvää iltaa, hyvät Radio 47 kuulijat ja tervetuloa tähän meidän riihimäkeläisten omien kuuntelijoittemme rakkaaseen ja kovin ilta. Meillä on täällä jälleen pikahaastattelussa valtakunnan huipulta herra tasavallan presidentti Martti Ahtisaari. Tervetuloa. Ei sulla olisi väkäruutua. Herra tasavallan Joo, anteeksi. Tasavallan Kauhistuttava. Huonoon paikkaan mennessä. Menisin nukahtaa tuossa, kun pesty piikkaamaan. No niin. Nuhassa ei pisi. Mitäs, onks kysynyt multa jotain? Tällainen asia kiinnostaa herra tasavallan presidentti monia kuulijoita. Mitä te ihmisenä, herra tasavallan presidentti Ahtisaari, pelkäätte? Mitkä ovat teidän foobianne? Mörköjä. Kiitos. Siinä se oli ja seuraavalla viikolla jälleen uudet aiheet. Kiitos tästä pikahaastattelusta. Voi kiitos. Tämä oli kiva saada tunnustaa tällainen henkilökohtainen fobia. Kiitos. Sau. Kato, 74 kun mä olin Sörkas, niin mä tutustuin yhteen kundiin, joka oli tosi pätevä hieroja. Hei. Se veti siihen aikaan ja mun niskat katu kondikseen. Hyvin pelaa vieläkin, tiedätkö? Nyt mä sit sain kuulla, että se on laittanut oman lafkan pyydeen katoon. Se oli pistänyt lehteen snadi-ilmoitukseen, että hierotaan, niin nyt pukkaa asiakasta koko ajan. Kyllä se jotain täytyy olla, koska eihän nää ilmaisiksi tuossa. No kyllä kun on niin tätä, on EUta, on VUta, EMUva ja mitä lienee KYtä, niin unohtuu hyvin usein minun mielestä ja niin kuin hänen niin mielestään niin semmonen niin kuin vitsi ja nauru ja huumori ja kertakaikkinen ilo. Niin mikä se on, että sitä ei niin kuin haluta enempää, että kerran niin sinä muistat sen jutun, kun me oikein naurettiin sitten, kun siellä tuli TV:stä se kuka se oli se laulaja? Niitä oli kaksi semmoista. Katsokke, me avattiin telkkari, niin siellä oli sitten Kuju Hyttinen ja siellä oli Redi, niin silloin me naurettiin taas näin. No niin, onko mä piällä? Hörkele! Tervetuloa kaupungin huumaan jälleen tänne hummuun pois seuvun siitä rauhasta. Minä oon nyt täällä Paavo Nurmen patsaan vierellä, joka on ihana patsas. Minä haluan vähän koskea patsaan muotoa. Se on oikein hieno. Minä haluaisin itse asiassa tähän Peksujeffin patsaan. Tuon Juurelan Kallen sen loistavan hahmon patsaan. Se on niin ihana. Se on niin ihana! Se on ihana. Ja minä oon nyt suunnittelemassa monologi-iltaa tuonne noin areenalle tuonne kunnon semmoista Jarkko Rantanen on siinä pääosassa. Sitä tulloo hieno, se tarvii tilloa, se moraalinen eetos on sitä luokkoa, että se ei voi olla missään pienessä tilassa. Se pitää olla suurella areenalla ja siihen tulloo koreografia ja kaikki, siihen tulloo orkesteri. Tuo pitää olla se. Ja ai että minun on pakko nyt vähän katsoa tätä patsaan muotoa. Herra isä, mikä tuommoisia, se on kerta kaikkiaan upea. Hyvää kaikkea teille sinne moottoriurheilun ystävät ja täältä kisastudiosta jälleen Kari Mänty täällä teidän suosikkireportterinne. Minä olen pitkään ollut uutistoimituksessa aikoinani jo 80-luvulla sitten muistaakseni. Olin Lontoossa hyvin pitkään ja silloin tapasin, kuten muistatte, taisi olla 90-luvun alkupuolella pikajuoksijan Francie Fredericin.
ja haastattelin häntä, mutta en ymmärtänyt siitä en hökkäsen pöläystä hänen pöpötyksestään. Se oli täynnä niin sitä Londonia. No mutta myöhemmin, and later on, I have been trying to learn all the languages in the whole world. Nyt tällaisen asian kerron tässä kaikille moottoriurheilun ystäville. Minulla on tässä vieressäni Mika Häkkinen, joka on tämän... Halvalla menee, niin. Hän on tullut tänne kertomaan, miten formuloissa menee, mutta tätä ennen haluan kertoa, että tapasin tuossa pihalla. I met a very lovely lady. She was a very lovely lady, as I told you. Ja ehdotin hänelle, että baby, hyppää enduron selkään, niin kahautetaan halki Vietnamin. Ja siinä välittömästi hän sanoi, että all right, Gary, with me. Ja niin minun täytyi sitten perua puheeni, koska muistin, että ei käy, kato, baby venttaa himas. Se olisi saattanut lähteäkin. Vastauksia tähän meidän edelliseen kysymykseemme, jonka Mika Halvari esitti, paljonko satasella saa, on tullut Suomesta ja varsinkin Aleksis Kivenkadulta runsain mitoin. Faksit suorastaan pöllyävät ja siinä sanotaan, että riippuu kansallisuudesta, että kuinka paljon sillä satasella saa. Aika paljon kuitenkin, ja niin paljon saa, että kun vaan paikat kestää. Tämä oli se yhteenveto niistä vastauksista. Ei täältä sitten tämän kummempaa muuta kuin, että flappitauluun seuraavat kuviot, mitä Mika olet mieltä siitä, että kauanko endurolla ajaa? No, jos mä ihan rehellinen oon, saatana. Niin... Hetkinen, piirran saman tietä. Rehellinen on täällä. Niin sanotaanko näin, että kyllä siinä tommonen 7 tuntia. 7 tuntia? Ja Pietilänsä istuu tuolla. Pietilä siellä. No, 7 tuntia, jos enduro lähtee täältä, niin se menee tonne ja kaikki menee, ja sit siinä on jos melkoinen hässä. Jos ei oo ketään kyyvissä. Tässä se on kaikessa simppeliydessään. Näkystää sinne. Tolla tavalla. No niin, ja on jälleen yleisökysymyksen vuoro, faksit laulamaan. Ja sen esittää meille laulaen tässä nyt tämä meidän rallipyöräilijämme. Mitä sitten, jos ei onnistukaan? Mä sanoin laulaen. Anteeksi, et varmaan hahmottanut. I said our guest is going to sing the next question. Mitä sitten, jos ei onnistukaan? Mitä sitten, jos ei onnistukaan? How is it with you not liking it? Ja vastaukset tähän numeroon, mikä tässä on. Eihän sinä pidä se käpäläsi. Tuohon. Niin. Näkemiin.